Energian tarve ja kysyntä kasvavat jatkuvasti kaikkialla maailmassa. Wärtsilä on vuosien mittaan toimittanut lähes 50 gigawatin edestä mäntämoottorivoimaloita kaikkialle maailmaan. Näitä voimaloita yhdistää muun muassa ylittämätön joustavuus. Uusiutuvien energialähteiden, kuten tuuli- ja aurinkovoiman, markkinaosuus kasvaa Yhdysvalloissa nopeasti. Ja asiakkaamme tarvitsevat yhä enemmän uusia joustavia ratkaisuja sähköntuotannon ylläpitoa ja vakauttamista varten sekä varavoiman tuotantoon. South Texas Electric Cooperative STEC on korvannut vanhan höyryturbiinivoimalansa Texasin Purcellissa uudella 202 megawatin voimalalla. Näiden joustavien voimaloiden ansiosta meidän on ollut mahdollista reagoida sähköverkon vaihteluihin, kun tuuli tyyntyy ja kun osa tuulivoimasta ei enää ole käytettävissä. Tällaiset voimalayksiköt voidaan käynnistää näin menetetyn kapasiteetin vastapainoksi. Uusissa voimalayksiköissä on järjestelmä typpioksidien hallintaa varten, eivätkä ne käytä juuri lainkaan vettä. Coloradossa, lähellä Denveriä sijaitsevan itsenäisen Gogentrix energiatuotantoyhtiön omistama ja käyttämä Plains End on maailman suurimpia kaasuvoimaloita. Voimala täyttää huippuvoiman tarpeen ja tarjoaa lisävoiman tuotantoa paikalliselle Xcel Energy-yhtiölle. Kahden kilometrin korkeudessa merenpinnan yläpuolella erittäin kuivissa olosuhteissa sijaitseva voimala on hyvä esimerkki siitä, että ääriolosuhteet eivät vaikuta voimaloiden tehoon tai luotettavuuteen. Pennsylvaniassa historiallisen Chambersburgin kaupungin edustajat päättivät rakentaa oman voimalan vakiinnuttaakseen energiamarkkinansa pitkällä aikavälillä. Tilaajilleen vuonna 2004 luovutettu voimala on osoittautunut menestyksekkääksi. Käsitellessämme ympäristölainsäädäntöä sekä valvonta- ja lupa-asioita osavaltion ja liittovaltion ympäristöviranomaisten kanssa, meillä oli suureksi eduksi ratkaisu, että voimalamme voi käyttää polttoaineena sekä maakaasua että öljyä. Näin me täytämme tai jopa ylitämme kaikki vaatimukset. Chambersburgin edustajat kuvailevat voimalaansa siinä suhteessa epätavalliseksi, että se pikemminkin seuraa energiamarkkinoita kuin toimii perinteisenä huippuvoimalana. Texasin Amarillossa toimiva Golden Spread Electric Cooperative Inc. on äskettäin tilannut Wärtsilältä 170 megawatin kaasuvoimalan, joka rakennetaan Texasin Antelope Stationiin merkittävän tuulivoimatuotannon lähelle. Tällä alueella tuotetaan paljon tuulivoimaa ja tarvitsimme tuulienergiatuotannon tueksi jotakin, joka voidaan käynnistää nopeasti, alle 10 minuutissa. Wärtsilän voimaloiden hyötysuhde, helppokäyttöisyys, nopea käynnistettävyys, polttoainejoustavuus ja tehokkuus eri kuormituksilla tarjoavat erittäin suurta joustavuutta. Niiden ympäristövaikutukset ovat vähäisiä ja veden kulutus nimellistä, eivätkä ympäröivät olosuhteet vaikuta niihin, mikä mahdollistaa erittäin joustavan sijoittelun. Voimalat ovat kustannustehokkaita käyttöikänsä alusta loppuun. Asiakkaidemme on tärkeää nähdä kaikki nämä joustavuustekijät ja se, mitä meiltä saa sen mukana, mitä minä kutsun uudeksi voimalaratkaisuksi. Kutsummekin teidät tutustumaan voimaloihimme kaikkialla Yhdysvalloissa ja katsomaan, mistä uuden sukupolven tuotteessa on kyse. Me haluamme, että meidän voimalamme ovat parhaat.